Maikkelis. Täällä me ollaan Tehdassaaren katolla lukemassa taas seuraavaa skenaarioa. Älkää pelätkö, tää on yhtä kryptistä mulle kuin tää on teillekin. Mä näitä muutaman kerran lukenut, mutta kiertää nyt ensin tää katto läpi. Siinä on kellotorni. Se on pysähtynyt. Tästä näkyy hyvin. Ai ai. Tää on ihan kuin jostain Bad Blood Love-elokuva kuvauksesta tää skene täällä. Nyt on ihan syystäkin aurinkolasit. Eli Tehdassaariin vuonna 2026. Skenaario 3. Yrittäjä Tehdassaaresta. Perttu on järjestänyt yrittäjäystävilleen illanvieton toimistollaan. Tehdassaaressa Tribe Nokialla startup-yritystään pyörittävä Perttu on kutsunut yrittäjäystäviään ja sijoittajia firmansa yksivuotissynttäreille. Kiireisimmät vieraat laskeutuvat pian Pirkkalaan, kun taas toinen osasto tulee kiskoja pitkin suoraan pohjoisesta yöjunalla Tampereen rautatieasemalla. Perttun onneksi vieraiden saapumisaika on hyvin suunniteltu ja yksityiskäyttöön vuokrattu satamalaiva Aallon halkoja poimii vieraat oikeassa järjestyksessä. Hätäisempi porukka pääsee virittäytymään tunnelmaan Pyhäjärven Aallon. Skumppapullon korkin kimpoilu kabiinissa kertoo kaiken Pertun yrityksen kokemasta menestyksestä, joka on nyt helppo jakaa sidosryhmille. Tuore yhteiskunnallisen yrityksen sertifikaatti sekä yhteistyö 108 toimintamallin takaamana ovat taanneet nopean kasvun ja puskaradio teitse etenevän sanan yrityksen innovaatiosta. Tuottaen lisäarvoa aivan ruohonjuuritasolta alkaen työntekijältä toiselta. Koukaten lentoaseman kupeesta loppuköyri kasaan ja ilta auringon säihkeen loisteessa. Aika lentää laineilla. Aika lentää. Tää suusi. Koukaten lentoaseman kupeesta loppuköyri kasaan ja ilta auringon säihkeen loisteessa. Aika lentää laineilla. Matka taittuu pitkin Nokian virtaa. Seuraaja osoittelee ihmeissään Nokian renkaiden taakse rakennettua tilataideteosta, jonka huippu kohoaa koivupuiden lomasta. Wakeboardin kurssilaisten hyppykokeilut tallentumat vieraiden älylaitteisiin hämmentyneiden huokausten saattelemana. Näkyy siellä skeittiparkissakin vielä väkeä, ei kun tunkua. Ehdottomasti tunkua. Emäkosken sillan pohjaan tehty interaktiivinen taideteos toivottaa vieraat tervetulleeksi Tehdassaareen. Virrankupessa olevaan hakekuljettimen pintaan projisoitu valotaide seuraa heitä koko kapeikon halki taittuvan matkan. Pian potski osuu Tehdassaareen ja Perttu saattelee seurueen kohti alueen keskellä näkyvää keltaista kellotornia. Toivossa. Kabinetti on valmiiksi katettu, mutta vähän vieraat tietävät Pertun tilanneen myös esittävän show Nokian näyttelijäyhdistykselle. Se on tuolla. Ennen shown alkua Perttu vielä varmistaa assistentiltaan vieraiden majoituksen sekä jatko-ohjelman olevan kunnossa. Vieraiden on määrä majoittua entisen Upofloorin rakennuksen taakse saneeratussa hotellissa. Tehdasmainen tunnelma onkin koko tarinan teema. Idea yritykseen syntyi 1,5 vuotta sitten kaikille avoimessa innovaatiotilassa, minkä yläkerrassa Pertun yrityksen toimisto nyt sijaitsee. Reissu kruunaa Industrial Metal Festarit Ratinassa seuraavana päivänä.
Huomenta vaan kaikille.